Sähköala on monipuolinen. Mutta tiesitkö, mitä kaikkea alalla voin oikein opiskella? Tässä mahiksia, joita et ehkä tiennyt. Tutkinnossa pääset opiskelemaan älykkäiden järjestelmien kehittämistä, hallintaa, operointia teollisuuden eri aloilla. Voit erikoistua esimerkiksi pilviteknologiaan, tekoälyyn, robotiikkaan ja älytehtaisiin. Akkutekniikan opinnoissa perehdytään akku- ja sähkökemiaan, akkujen valmistukseen ja kierrätykseen, energian varastointiteknologioihin sekä tuulivoiman ja sähköverkon järjestelmäkysymyksiin. Tutkinnossa yhdistetään kemian, sähkö- ja automaatiotekniikan osaamista. Tässä tutkinnossa saat kokonaiskuvan kiertotaloudesta ja sitä tukevista ohjauskeinoista. Koulutuksessa opiskellaan muun muassa materiaali-, energia- ja ympäristötehokkuutta. Tässä tutkinnossa opitaan kehittämään kestäviä ja energiatehokkaita teknologisia ratkaisuja. Tutkinnossa tutustutaan elektroniikan, puolijohteiden ja nanoteknologian uusimpiin innovaatioihin. Nämä mahdollistavat edistysaskeleita esimerkiksi mikrosirujen, satelliittien ja aurinkoenergian sovelluksissa. Tiesitkö sä näistä jonkun? Kommentoi, jos sä haluat part 2.